vielä. Terve. Ihan mahtava ilme. Jätkä luuli, että krokotiili hyökkää kimppuun. Eikö afrikkalainen ole tottunut villieläimiin? Mä oon syntynyt Suomessa. Hetkä oo, sä oot somali. Hei, tule tsimmaamaan. Enkä tuu. Nyt mä tiedän, miksi sä oot nössä. No? Jos sä olisit syntynyt Afrikassa, niin sä olisit kova jämä. Sä olisit joku lapsisotilas. Jos mä olisin lapsisotilas, mä olisin ampunut sut jo. Thank you.